Tervetuloa takas Platinumiin. Se olisi Elite Fourin viimeinen jäsen jäljellä. Kello on 4:30 yöllä, mutta yritetään jaksaa vetää tää loppuun. On nää kaksi viimeistä jaksoa jäljellä enää. Eli tää on Psychic-kaveri. Ja otapa tosta nyt sit selvää, että onko toi mies vai nainen. No mies se kyllä on, mutta että ei näistä aina välillä ota selvää mitenkään. Disco-meeninki täälläkin näyttää olevan tollain. Oh yeah. Silloin Mr. Mime ensimmäiseen käyttää kaiken maailman reflektit ja light screenit, ettei tehtäisi niin paljon damage. Eka mä ajattelin, kun se käytti ton reflektin, että no ei tässä mitään, että käytetään Dark Pulsea. Mutta nyt se käytti sit ton light screenin heti putkeen, et ei sekään olisi auttanut mitään. Et se on niinku mutusteltava nyt vaan tällä Grunchilla. Ja sille jää just tollaan kiva 1 HP. 1 HP jäljelle, niin täytyy oikein katella vielä, kun se hiilaa. Ja niin täältä löytyy kans 5 Pokemonia. Avataan sitten kirja tästä samalla tälleen ovelasta, niin katsotaan mitä sillä oli. Sillä on Mr. Mime, Espeon, Bronzong, Alakazam ja Galladay. Tollaan aika kova setti. Ja tässä videon aikaan tuutte näkemään, että miten kova tappokone se Alakazam on. Sen takia Harleykin otti sen sinne tiimiin mukaan, se on niin kova kaveri. Harley ja Alakazam. Mut joo, kritikaali pelasti meet, ei mennyt niin loputtoman kauan. Hiton Espeoni. Ei tässä on leikattu tosi paljon, nimittäin se ampui ehkä 6 minuuttia signal beamillä. Mä menin koko ajan Confusiin ja kritikaaliin ja kaikkeen mahdollisesti. Mun oli hiilattava koko ajan. No nyt se tuli kritikaali. Minkään takia mä näytin tän, en mä tiedä. No mut joo, kuoli pahan kuitenkin. Laitetaan Orje Myyre. Hiilattiin jotain, en enää tiedä yhtään ketä. Tos vaan vilahti, mä laitoin aina tohon tolleen, että jos se toi What Will Pokemon Do vilahtaa silleen tummalla, niin sit mä aina käytin jonkun kaman, että mä näytin sitä vähän aina. Sit ois Grillin vuoro. Ja Dark Pulsellahan se lähti alas muutamalla yrityksellä. Noin. Tosi kova leveli siitä tulee jo. Niinku nyt tää seuraava, niin se on jo yhtä leveliä vaille 60. Et niinku ihmettelen, miten mä edes pärjään täällä. Level 59 Gallade. Mutta kassikotka on kyllä niin kovaa tekoa, että toi pamahtaa yhdestä alas. Mä olin nimittäin aika varma, että se ei lähtisi yhdestä, mutta että blöts, sinne meni. Ottaa itekin ihan miellyttävät damaget, mutta että lähtipä ainakin toi 8 leveliä korkeampi tappokone tosta alas. Hiton Alakazami, just kun sanoin tappokone, niin sieltä se tuleekin. Tää on ihan hullua touhua. Mä näytin tähän tämmösen kompovideon tai tämmösen koosteen, että kuinka paljon se tappoi kaikkea. Mä en jaksanut näyttää kaikkea, tässä on vähän esimerkkiä. Et mä pääsin ekaan iskeitä Extreme Speedillä, mutta se onkin sit ainoa, mitä mä vähän aikaa isken. Jos mä nyt muistan oikein, mä leikkasin tän 2 tuntia sitten kasaan. Noin. Focus Blast. Möss. Saa nähdä. Tää on ehditty, että tästä paljon nähtävää olekaan, tosin mies kuolee ihan varmasti. Noin. Joo, nyt tulee kompoa. Siinä on kassikotka. Jee, Intimidate. Sinne meni. Kuolema. Focus Blast vei. Etana. Energy Ball. Superi. Kuoli. Grilli. Focus Blast, superi, kuoli. Lihakilpi. Focus Blast, kuoli. On tää jännä. Grilli. Uusi yritys. Ja nyt me saadaan tapettua toi. Meidän piti hiilata aina vaan joku toinen Pokemon ja sit kuolla se lyhellä. Kunnes noi Focus Blastit loppuu.
ja sitten sen psykikki ei teho tähän ollenkaan, ja energy ball on not very effective, niin me voitiin täällä viimeistellä se, mutta että niinku aika avuton taktiikka, mutta että ei voi nyt mitään muutakaan tehdä. Niitä on jäljellä viimeinen Bronzongi. Tuo on ihan mielettömän hankala voittaa, ja mä taisin leikkaa aika kovalla kädeltä sitä turhaa tavaraa pois. Jotenkin mäkään ajattelin, että se kuolisi tähän yhteen Fireblastiin, mut se jää pelkästään toiveeksi. Jos se olisi lähtenyt yhdessä, niin tää videohan olisi ollut 2 minuuttia lyhyempi. Silleen jää just noin vähän, jos niinkun nää mun, tai tää mun koko tiimi olisi niinkun ollut 53 levelisiä vaikka, niin mä veikkaan, että olisi ollut jo huimasti helpompi tää liiga. Niitten siinä championissakin käy monta kertaa silleen, että niille jää just ton verran tai vielä vähemmän. Laitetaan lihakilpi. Sitten hetken päästä, eli jos mä leikkailin tohon vähän. Yritetään ensin, nyt se käytti Calm Mindin, eli se nosti sen Special Attack ja Special Defenseen. Niin mä ekaan yritän crunchilla ottaa sit vähän pois, ja itse jälkeen mä laitan ton Houndoomin takaisin tohon ja yritän viedä sen Fire Blastillä tällä kertaa yhdestä. Ja nyt lihakilpi ei tippaha, hilattii, en tiedä minkä takia. Tää kuolee kuitenkin. Niin tol on 2 heikkouttavaa tol Bronzongilla. Ja sitten aina toinen se niistä special abilityistä nollaa sen toisen oikeastaan kokonaan. Silloin Levitate. Niin silloin se ei teho enää Groundi tai sit Heatproof. Et niinku ei teho enää tuli paljon yhtään. Et se damage vähenee mielettömästi. Että on ihan sairaan hyvä Pokemoni. Ja toi on ehkä mun lemppari Psykik ja Steel Pokemoni. Tai eihän niitä olekaan vissiin kuin 1 tai 2, mut siis niinku mun lemppari Psykik Pokemoni tai lemppari Steel Pokemoni. Että on niinku ihan mielettömän siisti. Ja nyt lähti Fire Blastista, kun nekaan oltiin vähän rouskuteltu tota kellon kahvaan. Tää on hyvin vakuuttunut ja pääsit muiden ohjaa näköjään myös minunkin ja tällaista. Joo, ensi jaksossa olisi sit champion. Se on morjens.